No voi hemmetti, mikä nyt avuksi? Autorikki, vatsakurni ja kaikki on aivan päin mäntyä. Ei hätää, tule Deboilille. Saat sielunhoitoa ympäri vuorokauden. Hei ihan oikeesti, kuka tarvitsee jotain Deboili tässä kohtaa? Sehän on sama kuin Lukoili. Hei, mitä väliä? Yhtä kaikki. Oi kyllä Kalle oli hurmaava mies. Kyllä mä antaisin hänelle, 2 pistettä. 2 pistettä? No mitäs Kalle on tästä mieltä? No, en mä tiedä, kyllä olisi vähän voinut paremminkin mennä, mutta en mä tiedä, aika näyttää. Toivottavasti vielä kohdataan. Juuri näin. Ei muuta kuin tsemppiä jatkoon, Kalle. No kiitti paljon, näillä mennään. Kiva ohjelma muuten olla mukaan. Hyvää iltaa. Minä olen Pertti Kosonen. Haluaisin hieman nopeamman internetskuyhteyden. Sehän käy käden käänteessä. Tule Rätinälinjan kauppaan ja hommataan yhteydet uuteen uskoon. Hirmuisen nopea toiminta. No sitähän se. Matkustamohenkilökunta vastaa mielellään kysymyksiinne turvallisuusasioista. Valitettavasti ruotsin kieli ei tällä kertaa taivu, mutta kokeilkaamme tuonnempana. No ei varmasti kokeilla.